Hello! Nyt mennään heti asiaan, ihmiset. Nyt minä kerron tämmöisen pikku tarina. Mutta nyt on semmoinen kaveri kyseessä, että tämä on pakko jo nostaa vähän tästä kerrettä. Elikkä mullahan 6 vuoden aikana monenlaista tappasta. Muista, että on Sepaa finnit. Siellä, mutta terveisiä Sepaalle. Nyt löytyy sinullekin vittu kaveri, joka nosti vähän leveliä ylemmäs. Sepaalle terveisiä. Niin tämä kaveri, niin tämä alkoi silloin joku, minä ja vaimo ruvettiin seurustelemaan. Eli tämä ei ole siis trolli, tämä toimii omalla nimellä, omalla syntymänimellä ja naamalla. Eli niin kuin Sepaakki Finkki, sekin on oikein henkilö. No, joka tapauksessa. Silloin kun me ruvettiin vaimon kanssa seurustelemaan. Ja Facebookihan ilmoittaa, kun parisuhetilanne muuttuu, no, siellä luki myös seurustellaan, blää, blää, blää. Kaikki muut onnitteli, siellä 200-300 ihmistä varmaan onnitteli, että no onne uuteen parisuhteeseen. Tämä on ollut ainut kaveri, joka tuli sanomaan, että tämä suhde ei tule kestämään. Se alkoi siitä. Mulla särähti silloin jo vähän korvata, mikähän tämä nyt vittu, mikä se analyysin tekijä tämä nyt on. No, että siellä on niin joku, tässä on niin selvästikin siellä joku katkeruus takana. Mistä vitusta minä tiedän, ei paljon kiinnosta. Mutta jatketaan eteenpäin. Niin sen jälkeen se on laittanut varmaan 3 vuotta nyt. Se laittaa Facebookiin viestiä, siis kommenttikenttää. Se kirjoittaa monesti ne yöaikaa, jotka se saman tien poistaa. Mutta minä olen monesti nähnyt, mitä se on kirjoittanut. Eli ne on jotta aina jotta minusta olettamuksia. Miksi sinä olet tehnyt näin? Niin kuin moni tietää, minusta liikkuu vaikka mitään huhuja. Onhan minä näissä vuosien aikana puhunut. Minä olen alkoholisti, minä olen narkka, minä olen sitä, minä olen tätä. Siis trollien tekemiä juttuja, niin tämä kaveri niin kuin niitä siteroo, että sen mielestä minä olen semmoinen, se lukee niitä jostain ja sitten tulee tekemään analyysejä. No pari päivää sitten se on tehnyt se meni yhden levelin ylöspäin ja se kirjoitti minun vaimolle. Sen henkilökohtaisen Facebookin, minun vaimon. Ja se kirjoitti minun vaimolle just, että tiesitkö, että pottu on tätä ja tätä, tämmönen ja tämmönen. Eli se niinku haki sillä sitä, että minun vaimo kokisi jonkun aha-elämyksen. Ahaa, pottuko on semmonen? Oho, enpä tiennyt. Eli just semmosista, että mitä minusta puhuttaa. Jos joku kukkaan siellä ruuvun takana ei tunne minua, ei kukaan. Paitsi ne, jotka minut oikeasti tuntee, jos sillä on joku tuttu tai tämmöinen. Mutta kukaan niin kuin muu ulkopuolinen katsoja sillä, ne ei tunne minua. Mutta se ihminen, joka on tuolla yläkerrassa, minun vaimo, se tuntee minut oikeasti. Niin joku, niin tämä kaveri lähtee minun vaimolle kirjoittamaan jonkun vitun jutun, minkä se on lukenut jostain netistä. Ja se olettaa, että minun vaimo saisi aha-elämyksen. Oho! Ei mulla, ei minä en niinku... Tämä menee jotenkin niin semmoiselle levelille tämä kaveri, että niinku... Keksikkää ihmiset, keksikkää, kertokkaa tämän perusteella, mitä minä olen kertonut, niin... Mikä on analyysi tämmöiselle? Mitä sen päässä liikkuu? Mitä se on syönyt? Mulla ei niinku sanat ei riitä, vittu. Ei hyvää päivää. Sitten minä kysyin siltä. Minä laitoin sille heti viestiä, totta kai. Minä laitoin sille viestiä, että anna vittu olla viimeinen kerta, kun menet jollekin minun vaimolle. Tai vituu paskoa kirjoittelemaan. Tai anna vittu olla viimeinen kerta. Sitten sen vastaus on taas tavanomainen, mikä se on ollut tähän niin asti. Hänellä on ongelmia. Kyllä. Minä huomaan sen kyllä. Mutta jos on ongelmia, niin silloin kannattaa hakea ammattiapua. Jos on oikeasti semmoisia ongelmia, että sinun kädet menee näppäimistä ja kirjoittelee tulta paskaa. Ja häiriköpi ihmisiä pitkin vitun yöaikaa. Silloin kannattaa hakea vittu apua. Koska se on vittu häiriköintiä. Häiriköintiä. Sitä kutsutaan nimellä häiriköinti Suomessa.
Niin näin pitkään minä olen niin kuin tätä joustanut. Minä olen nyt joustanut 3. vuotta. Minä olen joustanut tämän kaverin kanssa. Mutta kyllähän nyt jossain vaiheessa ruvetaan sitten niin puhumaan näistä ihan... Sitten niitä ruvetaan, pakkohan se jossain vaiheessa ruvetaan niistä julkisesti puhumaan. Ne ei sille vaan mitään mahdu. Mutta ei. Huhhuh. Se viesti, että sinä kokisit sen aha-elämyksen. Niin! Kyllä! Voi voi. Vaimo kokisi aha-elämyksen, että ahaa! Ahaa! Semmonenko se pottua, ahaa! Ei vittu! Antakaa minun kaikki kestää. Ei hyvää päivää. Tästä saisi vaikka kuin pitkän videon, jos haluaa tästä aiheesta, mutta... Oh, oi.